Muutaman päivän vesisateet alkaa olla satanut. Se tuli tosi paljon vettä eilen lauantaina, perjantaina. Ilmeisesti 100 milliä per päivä, mikä ilmeisesti on iso lukema. Aamupalaa vielä syö. Lähden tosiaan Teron ja Matin kanssa taas sitten pyörälenkille Keuruuntien suuntaan. Ja kuvailen videota siitäkin pyörälenkistä. Pyörä on täällä tosiaan pesty edellisen, oliko se keskiviikon lenkin jälkeen, niin silloinkin tuli vettä. Käänsin tutkan valikan toisinpäin, niin nyt se on vaakatasossa vähän paremmin. Tuli tosiaan pestyä, toivottavasti ei tänään likastu. Hieno keli pitäisi olla tiedossa ainakin säätiedotuksen mukaan. Nyt on pilvistä, mutta iltapäivällä ainakin ihan pilvetöntä aivan tämmöistä. Ja tervetuloa uuden videon pariin. Karmini aamuraportti ajattelin tuossa käydä kohtuun nopeasti, eli kun herää, niin se kertoo tämmöstä, eli tuota kun avataan, oho, ei sittenkään, otetaan tuota alaspäin, se kertoo tuon harjoitteluvalmiuden, päivän ehdotuksen, mikä on uni, mikä on sykevälivaihtelu, ja sitten tuolla on toi kalenteri, että Kalevan kisat on tänään. Toi sykevälivaihtelun tila, niin sitähän mä seuraan enempi. Eli ihan on ihan hyvä tilanne, ja tuossa näkyy vuorokauden sykevälivaihtelu. No eilinen ainakin alaspäin, oikein se on vielä sunnuntaita mitannut, niin sen takia se on heikko lukema, mutta niin kuin tuolla näkyy, niin tuo keskiarvo keskitasolla niin kuin mennään. Ja ei suljeta vielä raporttia, vaan katsotaan sitten toi. Emme tunta sitten tarkemmin tuossa käy, mutta päivän lenkki ehdotus on 2 tuntia 25 minuuttia tuolla 3-5 keskivateilla. Ja mitäs tässä muuta vielä? Harjoitteluvalmius on ihan hyvä tämän mukaan, 90. Tuossa vielä niin kuin nukkuminen, palautumisaika, sykevälin vaihtelu, akuutti kuormitus. Ehkä kannattaa myös seurata tuolla puolessa välissä vihreitä aluetta, eli sen puolella ihan hyvä. Sitten tulee viime viikon treenit, tiistain intervallit, korkea-aerobinen, torstain lyhyet vedot, anaerobinen, sitten muuten matalaa aerobista on niin kuin tullut. Ja tämä hetkin akuutti kuormitustasosi on optimaalisella alueella kunnon ylläpidon ja kehittämisen kannalta. Tänne asti on päästy vetäjäveden taakse. Tää menee ja Jämsään Jämsänkosken suuntaan. Koskenpää tosiaan. Pyöräillä sivutuulikin vielä, niin ei haittaa. Rinnakkain voi ajella toi. Siellä on vähän liikennettäkin. Koskenpää. Tässä on varmaan pankki ollut tai jotakin joskus. Kääntyy Euruun Hirvimäki. Täällä on K-kauppakin, joo. Koskenpää, Jämsä tosiaan. Kohta käännetään takas. 58 tullut mittariin. Jämsän Koskenpää.
Saarinen. Kahvitauko, veskitauko, kukkitauko. Mukki, kahvi, Tero, Matti. Niin, porukka koossa. Vetää veden kyläseen. On mulla yli 70 saa tullutkin, että ehkä tää on kahvissa tienannut. Keskiarvo on se 32 saa tunnista. Ei oo, 30,5 taitaa olla tällä hetkellä. Joo, tässä nyt on vauhtia pidetty. Vasta tuuliksessa oli tänne päin, koska myötenästä paluu matkalla. Haluatko lähteä terveisiä tällä hetkellä? Terveisiä sunnuntaipäivään kaikille. Niin. Samoin. Niin. Turvallista ajomattaa. Okkidokki. Lenkki tehty. Tästä tallennus. Painellaan täällä vähän tallennuksia. 120 kilsaa. Tuli pyöräilyä ja aika paljon palautumiseen. Pitäisi käyttää aikaa mittarin mukaan. Tässä yhteenveto. 121 kilsaa, 31,1 keskivauhti. Sitten vatit 153. Vähän sitä mitä arvelinkin, että se voisi olla. Ja sitten tuulennäkyntä tietoja. 80 oli se se keskikadenssi. Ja sitten keskisike vähän korkea tänään. 127. Oli se vauhtikin kyllä ihan rapsakkaa. 900 metriä nousua. Mentiin sinne Petäjävedelle. Siitä käännyttiin Jämsän suuntaan Koskenpäähän suuntaavalle tielle. Täällä sitten näyttää, että paljonko on istuen ja paljonko seisten on kulunut aikaa. Vajaa 4 tuntia noin muuten meni. 50 ja 50. Eli oikea vasemman tasapaino ihan polkimissa hyvää. Tää ei näytä tätä, kun on assioma, niin se ei näytä sitä, että miten se poikkeaa keskikohdasta se voimantuotto näillä tiedoilla. Sitten voi suihkuun mennä. Yhteenveto päivän lenkistä. Alkumatkasta huomasin, että tää akku oli mennyt nollille. Vaihdoin tämän kanssa päittäin. Akku tosiaan lähtee. Näin, että nostetaan. Nyt tippu sinne väliin. Mutta tämmönen akku oli varmaan mennyt nollille, niin vaihdoin sitten nämä päittäin, niin sain tästä ison kiekon sisään, koska se on isolla kiekolla käytössä. Koko lenkki tulee ajettua. Tällä oli tässä oli virtaa, niin sain koko reenin ajan vaihdeltua sopivaan vaihteita. Haapalan Matti huomasi, että tätä ehkä voisi sentin verran laskea senteen. Eilisen viimeisen videon jälkeen, missä velogin täkäsin, niin hän huomautti, että tämän palikan kun kääntää toisinpäin, niin saa sen vaakatason. Kiitos vinkistä. Muuten niin pyörä selitti hyvin. Tuossa Petäjäveden kahvilla kyläsepässä niin joku mies Niki Birlingin isäksi esittäytyi, kyseli ja näin poispäin. Hän oli ollut varmaan Nikiä sitten kannustamassa eilen, kun oli Alballa ollut se Cyclocrossin SM-kilpailu, olisiko 10. ollut. Hän entinen ilmeisesti ammattipyöräilijä, ja oliko tämä Cyclecenterikin sitten sponsannut Niki Birlingiä silloin, kun oli aktiivinen. Ja kuitenkin tämmöinenkin yhteensattuma siinä kyläsepän siinä parkkipaikalla, tai siinä kun tultiin, niin tapahtui. En muista, sama nimi oli isällä kuin pojalla sukunimi, mutta en tarkemmin tiedä. Näin pyöräilyt tässä rupeaa olemaan valmiita kotia ja sitten taas videon tekoon. Ei muuta kuin peukkua ja tilausta, jos tykkäät näistä videoista. Moro!